Tällä videolla puhutaan maastopyöräreittien rakentamisesta. Eikä pelkästään puhuta, vaan kyllä päästään ihan tosi toimiinkin. Ja tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä reittimestareiden kanssa. Morjesta, morjesta täältä Tampereen kaupista ja morjesta reittimestareilta Petteri ja Sami. Morjens. Kun lähdetään tämmöistä maastopyöräreittiä rakentamaan niin kuin tyhjästä, niin mitäs kaikkea vaiheita siihen liittyy? Tyhjästä kun lähdetään, niin aluksi tarvii käydä vähän kartoittamassa reittiä, tehdä GPX-jälkeä, laittaa jälki kartalle. Sitten reitti on tietysti hyvä merkitä käyttäjiä ajatellen, ihan merkitty maastopyöräreitti. On helppo lähestyä, turvallinen lähestyy. Ja sitten aikanaan joihinkin kohtiin tarvitaan rakenteita. Eli voi olla ojan ylityksiä, muita tällaisia kohtia, suota, märkää, tarvii vähän pitkosta. Niin siltaa rakenteita ja tällaista saattaa tarvita myös. Sitten tietysti riippuu siitäkin, että kenenkä mailla ne kulkee ne reitit. Että tämä luvapuoli. Kyllä joo. Eli kuntien kanssa kun toimitaan, niin silloin kun ollaan kunnan tai kaupungin omilla mailla, reitin tekeminen ja saaminen on helppoa, mutta sitten kun on sirpaleisempaa maanomistusta, useampia maanomistajia, niin maanomistajalta tarvitaan sitten reitin rakentamiseen lupa. No nyt kun me ollaan täällä kaupissa ja täällä menee metsässä enempi tai vähempi ajokelpoisia uria ristiin rastiin, niin mihinkäs täällä vielä reitin rakentamista tarvitaan? No, kauppi on tosiaan täällä Tampereen sydämessä Näsijärven rannalla ja ulkoilijoita on valtavan paljon. Myöskin on sitten polkuverkostoakin syntynyt valtavan paljon ja nyt kun tänne saatiin vielä virallinen reitti, niin on kiva, että kaikki on sen reitin löytänyt, mutta se tarkoittaa myös sitä, että eroosiota on paljon, eli kyllä se polku kuluu ja se mitä sitten siinä vaiheessa tarvitaan, niin pitää ennaltaehkäistä sitä polun kulumista, eli sitten tarvitaan pohjustusta, sorastusta ja myöskin sitten niitä rakenteita joihinkin paikkoihin sitten ehkä pitkosta, jos tilanne on jo sellainen, että se on parempi kuin sorastus. Moni, joka niitä teknisempiä polkuja hakee, joita täällä kyllä piisaa, niin sanoo taas, että se menee pilalle, kun sitä sorastetaan. Mikäs on teidän kanta siihen? No onneksi tilaa usein sen verran on, että ei tarvi iloa pilata kaikilta, vaan pystytään rakentaa niin sanottu B-linja, eli joko siinä se ura on jo valmiiksi sen verran leventynyt, kun siellä on sitä juurakkoa, että siihen samalle linjalle mahtuu sorastus ja sinne jää sitten näille harrastajille sitten se teknisempi. Joissakin kohtaa voi sitten olla, että se helpotus kiertää sieltä vähän kauempaa. Mennäänkö me katsoa vähän esimerkkejä tuonne maastoon? Joo. No tää on nyt semmoinen paikka, että tässä on tosi kosteita, erityisesti näin keväällä, sit myöhemmin syksyllä. Ja tässä paikassa on niin iso allikko, että kyllä tässä niinku hankala pyöräilijä on mennä. Siinä niinku muta loiskuu ja pahimmoilleen se rengas jää sinne kiinni ja matka päättyy ja sitten kastuu koko ukko tai akka, kumpi siinä nyt sattuu ajamaan. Ja tähän sitten vaihtoehtoina voisi olla, että lähtisi pohjustaan soralla tai sepelillä. Tai sitten lähtisi rakentamaan pitkoksen ja kyllä näistä vaihtoehdoista sitten, jos soraa tai sepeliä tämmöiselle hetteikölle savimaalle mutaan laittaa, niin sinnehän se uppoo kaikki ja ei se oikein hyvä vaihtoehto ole. Kyllä tässä sitten pitkos on parempi ja jompi kumpi sitten pitkittäisi pitkoksena tai poikittaisena laituripitkoksena. Eli jos tätä lähtee niin kuin sorastamalla tekemään, niin siihenhän vaatii sitten sille vedellekin jotain kulkureittejä. Näin siinä käy, eli tosiaan jos tähän tuo paljon sepeliä ja soraa, niin sehän tekee padon ja sitten se vesi hautautuu tähän johonkin siihen ympäristöön. Eli ojituskin olisi tarpeen ja pitkostamiseen verrattuna alkaa kuulostaa jo tosi isolta työmaalta. Ei.
Nyt ollaan tämmöisessä paikassa, jossa on muinoin ollut pelto. Ilmakuvista vielä näkee vanhoista, että ollaan pellolla. No siitä on jo vähän aikaa mennyt ja kuusia on kasvanut kovasti tilalle. Onko ojitettu jo peltojen aikaa vai ojitettu sillä ajatuksella, että kuuset kasvaa paremmin, mutta ojitettu on ja huolella. Ja tämähän on sitten tämmöinen, kun tästä on nyt paljon menty syystä, että reitti on tähän tehty. Polku oli alkujaan semmoinen ihan normaali polun levyinen ja nyt tämä on sitten oikein leveä ja juurakkoa on. Tähän kohteeseen sorastus kyllä käy sikäli, että toi pohja on kovempi, mutta sitten näitä ojanylityksiä on paljon, niin tähän tarvii sitten ojarumpua, jotta se kosteus pääsee siellä tehdyssä ojituksessa kulkeen. Kyllä, kyllä. Niin kuin ojittaja se on alun perin ajatellutkin. Niin. Selvä. On siinä vähän työmaata tässäkin. Mitäs se niin kuin kalenterissa tarkoittaa, kun tämmöisiä lähdetään tekemään, mitä tässä on nyt katsottu? Kalenterissa se tarkoittaa sellaista, että kun työmaan kohteet on katsottu, tarvii vähän laskea massamäärää sepelille pohjustuksille. Tietysti pituutta myös silloin, jos rakennetaan pitkosta. Sitten tarvii tehdä tilauksia, antaa ohjeet, että mihin materiaalit toimitetaan. Ja sittenhän siitä se lähtee varata kalenterista se päivä, kun tiedetään, että materiaali on paikalla, niin sitten työpäivät siihen lähelle. No niinhän tänne syntyi mukava pätkä pihkosta. Kuis leveitä tää nyt sitten on? No 60 tähän tavoiteltiin pitkälle matkalle ja sitten ajateltiin, että vähän helpotetaan saapumista tuohon pitkokselle, niin otettiin molempiin päihin vähän levennystä. Runko on kyllästetty. Mitäs tää kansi? Siinä on lehtikuusta, vähän jämerämpää sellaista. Sattui edelliseltä työmaalta olemaan lehtikuusta, niin tehtiin sitten. Eli sehän taitaa laho kestää ihan toisella lailla kuin kyllä, kyllä. Tässä 10-20 vuotta pitäisi näissä olosuhteissa kestää. Miten tämmöinen pitkos, mikä niin kuin pyöräilijä silmällä pitää tehdä, niin mitä erityispiirteitä siinä on verrattuna johonkin patikkapitkokseen? No tässä lähdettiin tekemään laituripitkosta, niin silloin vältytään siltä niin kuin perinteiseltä patikoitsijan pitkoksen ongelmalta, jossa pitkää lankkua, välissä on iso rako. Rengas voi tipahtaa, niin nyt kun tämä on poikittain tämä lankku, niin ei voi rengas tipahtaa lankkujen väliin. Joo. Joo, ja se, vaikka ei tipahtaskaan, niin sehän lähtee niin kuin ohjaa helposti se rako. Kyllä, kyllä, sekin. Ja sitten jos ne tehdään kahdella lankulla, ne on usein sitten kapeampia. Toki pitkästä lankustakin saa sitten pyöräilijä kelvollista, jos se on leveätä tai tehdään kolmella. Ja loivat kurvit. Kyllä. Joo, tämähän mukailee varmaan sitä sen alkuperäisen polun muotoa tässä. Tuommoista pehmoista mutkaa tekee. Kyllä, kyllä. Pitkosta kun rakennetaan, niin pyritään meneen sen maaston ja reitin mukaan. Ja tähän saatiin nätti loiva kaari aikaiseksi. Ja onpa semmoisiakin paikkoja, että jos puu kasvaa, niin sitten annetaan puun kasvaa ja tehdään siihen ympärille. Ja siinä vaan täytyy olla sitten
kapea ohjaustanko, jos siitä mennään. Joo, kyllä, ja leveämpi paikka muuten. Korkeusasemakin määräytyy tietysti jollain lailla näiden päitten korkeusaseman mukaan, mutta tuossahan nyt tietysti saa olla sitten vettä vähän enempikin. Kyllä, tehtiin tarkoituksella tähän vähän korkeampaa, että keväällä jos vettä on reilummin, niin jalat säilyy kuivana. Mitä sitten toiset kun arkailee, jos on jotain niin kuin pidempää suopätkää tai näin pitkostettu, että jos sieltä tuleekin kävelijä vaikka vastaan, kun mä ajan sitä pyörällä, niin miten tämä hallitaan tämmöinen tilanne? No, pyritään pitkille pätkille sitten tekemään semmoisia paikkoja, joissa voidaan ohittaa, eli leveämpiä kohtia. Yes. Jäte on muuten just sen verran leveämpi kuin kaksilankkunen pitkos, että tässä pystyy taluttaakin ihan ongelmitta. No tänne on ilmestynyt oikein pyörätie tänne metsän keskelle. No kyllä, tähän tuli leveämpää kuin varsinaisesti tähän pyöräilyyn tarvitaan, mutta meillä oli tässä sellainen tilanne, että tämä alusta oli niin pehmeä, tullaan mönkkärillä ja peräkärryllä, niin pitää saada sille kalustolle riittävän leveä, että päästään työtä tekemään. Että se menetelmä vähän sanelee sitä, että minkä näköistä lopputulosta tulee. Kyllä, kyllä. Mitäs tässä on useampi kerros? Siinä olisi kangas alla ja mitäs sen päällä? Kyllä. Kankaan päälle laitettiin 053, vähän järeempää, ja sitten sen päälle kivituhka 016. Joo, ja sekö on ihan itsestään tiivistynyt tämmöiseksi? Joo, ei ollut tampparia eikä mitään sellaista, että vesisade auttaa kovasti tiivistää. Joo, meinaa tähän on ihan suht kova ajella, ettei tähän rengas enää uppo. No tähän kohtaan ei sitä P-linjaa oikein jäänyt. Ei tähän kohtaan tullut, mutta tuolla sitten kauempana meillä on semmoinen, jossa on tehty jo kapeampaa ja kun on kantavampaa alustaa, niin voidaan sitten tehdä. Ja siellä pitkoskohteessahan me huomioitiin se, että sinne jätettiin sitten molemmista päistä mahdollisuus myös mennä se vähän kuraisempi ja juurakkoisempi kohta, märempi kohta siellä. Siellä riippuu tietysti varmaan vähän vuodenajastakin, että kuinka realistinen se. Kyllä. Kiitoksia. Tämä on ollut itsellekin tosi mielenkiintoista seurata, miten tämmöinen niin kuin oikeasti tapahtuu. Onko täällä vielä jotain loppukaneettia tähän? Pyöräily on lisääntynyt valtavasti ja tämmöisiä merkittyjä reittejä tulee useampiin kuntiin koko ajan lisää. Niin kyllä se tärkeää on sitten huomioida se luonnon kuluminen ja sitten ehkä myös eritasoiset pyöräilijät. Eli tässäkin Tampereella Kaupin reitti enimmäkseen haastava, niin sitten kun tästä saadaan paikotellen
parannettua olosuhteita, niin se myös laajentaa, madaltaa kynnystä, laajentaa käyttäjäkuntaa ja totta. Keskittää sitten sitä pyöräilyä siihen merkitylle reitille. Ja myöskin niin päin, että jos reitti pelkästään merkitään ja sinne tulee käyttöä paljon, niin reitti kuluu ja siitä tulee vaikeampi, jos ei sille tehdä mitään. Joo, sen on kyllä itsekin huomannut, että tämmöiset perinteiset reitit, missä itsekin on ajellut, niin liikenne kun lisääntyy, niin se tosiaan pikkuhiljaa vuosien saatossa, niin se ei sitten olekaan enää välttämättä ajettavissa ollenkaan ainakaan meikäläisen taidoilla. Ja palveleehan se sitten muitakin kuin paikallisia. Kyllä, kyllä. Matkailullinen ulottuvuus on myös. Eli joissakin kunnissa se nähdään ihan matkailuvalttina, että saadaan alueelle matkailua myös pyöräilyn osalta. Hei, kiitoksia sulle, kun katselit videon. Pistä kysymyksiä ja kommentteja tuohon videon kommenttiboksiin. Ja nähdään taas ensi viikolla. Morris, morris. Jou! No niin. No näin. Näin, siinä käy.